Jyrki Koskinen sanoi tuossa puheenvuorossasi, että puolustusvoimissa on 184 muusikon virkaa ja sitten teillä on varuskuntasoittokunnat. Ja jo aiemmin sieltä puolustusvoimista on kuulunut, että joskus voi olla vaikea löytää näihin teidän virkoihin ja varusmiessoittokuntiin soittajia. Mutta mikä se tilanne siellä tällä hetkellä itse asiassa on? Joo, eli tuossa puheessa mainitsin tästä indikaattorista, eli puolustusvoimien varusmiessoittokunnasta, johon vuosittain pyrkii noin 200-300 välillä oleva joukko. Ja puhalinorkesterin muodostaminen tästä pyrkijöiden joukosta alkaa tänä päivänä olemaan vaikea. Ja kun sitä vertaa aikaisempiin vuosiin, jolloin me pystyttiin perustamaan kaksikin itsenäisesti toimivaa puhalinorkesteria, niin tilanne on näyttäytyy aika dramaattisena meille. Ja tavallaan tämä näkyy tänä päivänä myöskin meidän viidessä ammattiorkesterissa. Et esimerkiksi Lapin sotilassoittokunta, joka tässä nyt lähimpänä on, niin sillä on ollut jo vuosia aika isoja rekrytointihaasteita. Sama alkaa nyt näkymään myöskin jo sitten etelämpänä. Ja myöskin tähän voisi lisätä meidän kapellimestarien ammattikunnan, että kaikkia tarvittaisiin lisää. Ja meillä kun sotilassoittokuntiin edelleenkin vaaditaan se Suomen kansalaisuus, että sinfoniaorkesterithan on elättänyt omia puhalia ja muita sektioita sillä, että otetaan ulkomailta, rekrytoidaan, mutta että nyt tarvittaisiin kiireesti ja kiivasti toimenpiteitä, joilla saataisiin suomalainen puhalimusiikin harrastus nousu. Mikä tähän ratkaisuksi Riitta Tötterström Oulun ammattikorkeasta? No siinäpä olisikin viisasten kivi, että osaisi tuohon vastata. Mitä valtakunnallista keskustelua on käyty, niin puhaltajia on aika vähän koko Suomessa. Konservatorioliitto on selvittänyt, paljonko toisella asteella on puhaltajia ammattiopiskelijoina, ja voi olla, että jonakin vuonna jotkut instrumentit puuttuu kokonaan. Myös tällä meidän Oulun ammattikorkeakoulussa tällä hetkellä on aika huono tilanne. Takavuosina oli basunisteja se eufonium. Baritonitorven soittajia ihan paljonkin. Kuopiossa on paljon puhaltajia Savoniassa, ja kysyin kollegalta, että mistähän se johtuu, ja hän ei oikein osannut vastata. Että varmaan tarvitaan semmoinen yhdyskunta, missä niitä samoja instrumentin soittajia on ennestäänkin. Ja sitten vielä, miten saataisiin työntekijöitä sinne puhalinorkestereihin, niin en tiedä paljonko käytetään harjoittelumahdollisuuksia siellä ja ylipäänsä se tietoisuus niille harvoille opiskelijoille, joita on puhaltimissa. Mikä on tilanne opistotasolla, Jouni Auramo Pirkanmaalta? Joo, tosiaan Tampereella meillä on aika hyvä tilanne sekä Pirkanmaan musiikkimistossa että Tampereen konservatorilla puhaltajien suhteen. Meillä on paljon toimia, opettajia ja toki oppilaita ja puhaliorkestereitakin. Ja Kuopio oli myöskin hyvä esimerkki ja tiettyjä muita pienempiä paikkakuntia. Esimerkiksi Rauma on sellaisia, missä on pitkät perinteet, josta saadaan. Mutta ehkä se suurin haaste on se, että kun meillä on noin 65 000 oppilasta taiteen perusopetuksessa, 96 musiikkioppilaitoksessa, niistä puolet edustaa soittimia piano, viulu, kitara. Sitten toinen puoli sitten niitä muita, ja siellä on tosi pienet siivut tämmöisissä soittimissa, kun oboe, fagotti. Niissä meillä on esimerkiksi tänä vuonna ollut Suomen musiikkioppilaiden liiton kautta tämmöinen teemavuosi, että saataisiin esille erityisesti vaikka näitä röörisoittimia. Ja tämä on sitten yksi tapa se tuoda esille tätä, mutta toinen on virka toimirakenne, että siellä on tietenkin eniten juuri näitä suosikkisoititen edustajia, että jos siihen saisi paikallisilla päätöksillä vaikutettua, että niitä vaihdettaisiin pikkuhiljaa puhalinsoittimia, tehtäisiin alueellista yhteistyötä tehokkaammin, niin sitten yleensä se näkyy siinä, että saadaan myöskin aloittelijoita, harrastajia ja voidaan perustaa lasten, nuorten puhaliorkestereita ja sitä kautta sitten ruokkia sitä innostusta ja motivaatiota hakeutua varusmiessoittokuntaan ja sen kautta myöskin sotilassoittokunta-ammattiin.